selvyyden vuoksi, eli ei ole tarkoitus käydäkään koko lomaketta läpi, vaan ihan semmonen, niin saatte iltalukemisen. On kyllä hanskan, ei kyllä kääntä. No vähän joo tässä viimassa. Tuliko itsellesi yllätyksiä missään? No joitakin joo, se oli yllättävän hillitty noissa joissakin. Et semmonen, mutta ihan semmonen suurin piirtein mitä oletin. Joo. Lähdetään tuossa sosiaalisuuspuolesta liikkeelle, niin ei nyt hirveästi vierasta ihmistä sillä tavalla välitä. Tossa kun sä tulit ton testiohjaajan luokse, niin siinä se vielä otti kontakti ihan reilusti siihen. Sitten kun se lähti koiran kanssa kävelle tuohon olevina, niin siellä se ei enää kiinni. Oli enempi niin kuin omissa maailmoissaan siellä jo sitten. Ja sitten tuo käsittelyvaihe, siitä se ei hirveästi niin kuin nauttinut. Ei. Ja jos se testiohjaaja ei olisi pannut pannasta kiinni, niin se olisi väistänyt ihan reilumminkin vielä, mitä se teki. Vähän niin kuin aaltoilleen tuon vieraan ihmisen hyväksi. No sit noi leikit alussa ja lopussa kun te kopittelitte ja siinähän oli kun 2 asiaa, se fyysinen liikkuvuus kun te kopittelette, miten se koira lähtee siihen mukaan ja sitten toinen vaihe on se tarttumisvaihe, eli kun se lelu moksahtaa maahan. Tarttuuko koira siihen ylipäätänsä ja millä tavalla se tarttuu? Se on niinku se merkitsevämpi osu, koska tässä MH:ssahan tätä tarttumisia tulee niinku näissä leikeissä. Sitten tuolla on se häntä, etäleikki, eli monessa paikassa. Ja tarttumista puruotetta kun pidetään perinnöllisenä ominaisuutena. Sen takia se leikkiesinekin on niin iso, että sillä koiralla on niinku periaatteessa mahdollinen lennosta kauhasta se siinä niinku täyden suuotteella. No tää koiran toi leikkiminen alussa, se oli pirun verran nopeampaa se fyysinen liikkuminen. Vaikka siinä vähän sitä säheltämistä tuli, mutta se ei johtunut koirasta. Niin. Ja tarttuminen taas silloin alussa fyysinen liikkuminen pikkusen aktiivisempaa, mutta sitten niinku nuuskasemalla kuin tässä leikkiesineen. Ja lopussa päinvastoin. Fyysinen liikkuvuus pikkusen hitaampaa, mutta tosin tarttu kevyesti ja heti korjasi siinä. Tuo leikistähän voisi tehdä niin kuin varovasti johtopäätöksiä sillä tavalla, että jos koira alussa leikkii hyvinkin aktiivisesti ja lopussa ei enää, niin onko se silloin henkisesti kuormittunut tuon matkan varrella? Fyysistä rasitustahan tässä ei ole koiralle mitään. Mutta jos se henkistä kuormaa ottaa, niin se kyllä näkyy sitten ja se vaikuttaa siihen loppupään leikkiin. Mutta tässä ei niinku semmoista ollut kysymys.
minuutti jäljellä. Aika, kiitos. Se oli siinä. Mä treenaan sen kanssa. No sitten koiran uteliaisuus, eli tuolla kun niitä pelotellaan noilla erilaisilla ärsykkeillä, niin kuinka rohkeasti se itse pystyy ratkomaan niitä ja minkä verran siinä tarvitaan sinun tukea ja tälleen. Niin toi haalarihomma tuolla, niin siinähän se reagoi siihen, kun se haalari hyppäsi. Se katsetta on irrottanut siitä pois koko aikana. Ja siinä se ei mennyt ajoissa. Eli se keksi sen keppileikin siinä itselleen ja sitten unohtui se haalarin selvittäminen ikään kuin. No se on yksi tapa toimia. Niin minunkin mielestä se oli ehkä semmoinen enemmän sijaistoiminta. Se oli sijaistoiminta siinä puhtaasti. Ja No sitten toinen, se ääniherkkyys, no siellä se näytti sitten taas sen, että minä selvitän tämän ilman äiskäapuja. Ja siellä se kerkisi mennä vaan siihen puoleen väliin, niin se siitä meni sitten ja selvitti sen. No sitten se mikä hyvä. Koira selvittää joko itsenäisesti tai tarvii ohjaaja apua. Yhteispeliähän se tuolla arjessa on tää homma. Mutta sitten minusta niinku tärkeimmät puolet nämä, että kun se on selvittänyt sen ja sä teit niitä palautuskävelyjä siellä, niin se, että sen mieltä ei jää vaivaamaan se. Kun se on jonkun selvittänyt, niin se niinku saman tien periaatteessa unohtaa sen. Ja ei minkäänlaisia pelkoreaktioita kummallakaan noilla, ei haalarilla eikä tuolla äänilaitteella. Mutta ei myöskään kiinnostusta sillä tavalla, että se olisi siinä ohikulukissa vielä vilikossa. Nyt se varmasti paikallaan tuossa. Että Ja sieltä se nappasi taas kiinni.
toiselta aamelta otat hupun niskassa takapäin. Noin, aave vastaa. Kriis tuli oma-aloitteisesti. Hyvä. No sitten nuo laukaukset. Jostain syystä eka laukauksessahan se irrotti, palasi leikkiin, mutta passiivisen jälkeen se ei oikein rauhoittunut. Se jäi koko ajan siihen jäi siihen niinku liikkeeseen ja sitten tietysti sen jälkeen kun sä omalla lelulla ja äänellä läksit siihen mukaan, niin sitten se taas pystyi leikkimään. Mutta en mä tiedä, mitä sä harrastat ja onko se kuullut ampumista minkä verran? Siis niin en ole ihan varma, että onko se mökillä kuullut niinku, on siellä kai jotain kuullut, että eikä se mitään ukkosta tai semmoista. Mutta ei reileissä. Ei olla siis PK-puolella oltu, niin joo. Ei se ole. Mutta siinä ainakin suosittelisin, että jos menet johonkin semmoiseen paikkaan, missä ammutaan, niin on vähän varovainen. Joo, kyllä. Ettei, se voi nimittäin olla, että jos yllättäen pääsee lähellä joku ampumaan, Niin, jos se siihen säikähtää. pääsee reagoimaan, niin sen jälkeen sä teet töitä vähän pitempään, niin saat sen sitten unohtaa. Lyhykäisyydessään tälle, ja täällä on 33 ruksia ja 165 vaihtoehtoa, että iltalukemista sitten. Ja takapuolella kerrotaan, eli täällähän ei ole kuin numeroja ruksia. Joo. Täällä kerrotaan, mitä ne tarkoittaa sitten. Joo. Ja kuvaus suoritettiin loppuun ja tämä koiran tätä tuli. Nonni.